even know his secret. No niin, Soulless Moveks tässä taas, terve! Nyt pelataan Clash of Clansia. Ja Steamissä nimellä Vortex henkilö lahjoitti minulle tuossa aika lailla äsken juuri Griffinin, eli M4A4 Griffin Field Tested, Famas Sergeant Star Trek Field Tested, ja sitten muutamia keissejä, että kiitos siitä lahjoituksesta. Ajattelin vain häntä kiittää tässä ihan videolla, kun oli kuitenkin noinkin suuri lahjoitus, että niin. Ei noita oikein juuri ole, mutta mä oon saanut tässä aika hetki sitten Goblinit levelille 5. Seuraavaksi tarkoitus olisi pistää Wizardia Pekkaa tai Dragonia uppimaan. Toisaalta täällä on vaikka mitä pitää suppia hokeilla, nyt ei oo kiirus, niin mä nyt en niitä upin vielä. Että seuraava mitä mä Darkilla upin on varmaan tyyliin Golemi. Tai sitten ne minionit. Mutta mä olin, käytin tällaista NS-köyhää tapaa, ja anteeksi tuo ääni kuuluu siitä, kun mä pelaan tässä runia samalla, mä laitoin sitä, tuo ilmoittaa sitä, että jos ei kalasta, niin tuo ääni, tuo on tällaisen Windows-merkkiä, ei vain. Elikkä mä tein nämä goblinit silleen, että kun ne maksoi mulle, maksoi mulle 80 eliksiiriä per goblini, niin mä vähän säästin, niin mä tein niitä heti kunnolla, ja nämä on kaikki maksanut paljon vähemmän, mitä ne nyt maksaisi. Niitä on tuolla vähän tuloskin vielä. Munhan tarkoitus on, mitä mä kuulin vinkkiäkin, niin kannattaa tehdä sillä lailla, että tekee vaikka minionia, vaikka nyt 30 ja loput tyyliin, vaikka palloja ja näin edelleen, sitten näin. Ja sitten hyökkäillä sellaisiin, joilla on huono air defense, vaikka koska on tosi monella huono air defense, ei nyt siis kannattaa toki katsoa, että sillä on resursseja kyllä, mutta että saa helposti lanattua basein, että katsoo ARD-levut ja sitten Archer-toverien ja Wizard-toverien levut, niin kuinka nopea jytää, mutta ainakin kannattaa katsoa ARD-defense tarkasti, miten basein saa jytättyä. Nyt etsitään joku base tästä nopeaa, sen takia mä en tosiaan, niin kuin mä sanoin edellisessäkin videossa, mä en skippaile tätä basein, että mä voin tässä kuitenkin puhua niin paljon kakkelia teille ja näin edelleen, että niin. Mutta joo, tosiaan, niin kuin joka ei tiedä, joka ei ole katsonut vaikka mun edellistä videoa, niin mulla on englanninkielinenkin kanava. Siellä on tällä hetkellä aina vain yksi video. Mutta sinnekin tulee videota, ja Se ei tule paljon vaikuttamaan tämän kanavan menoa, että mä teen sinne harvemmin kuin tänne videoita. Tuo kuuluu aina vaan tuolta toisaalta. Niin mä teen sinne kyllä aina vaan videoita ja näin edelleen. Tai siis, mitä mä sanoin just? Siis mä teen tänne aina vaan samalla mallilla videoita, mutta sitten mä teen NS lisäksi sinne. Eli jos haluaa katsoa NS extra videoita multa, niin seuraa siellä mua. Samalla harjoittelin siellä puhumaan englantia ja näin edelleen. Mutta joo, olisi kannattanut ehkä jo hyökätä johonkin noosta, mikä tuossa tuli vastaan, mutta ei tullut hyökättyä. Mä yritän etsiä kollektoreita, mistä saisi kollektoreista hyvin kamaa, mutta ei sitten millään voi löytyä, ei väkistenkään. No nyt on kollektoreissa hyvin kamaa. Hyökitään tähän, pistetään. Harhautetaan ensiksi muutamalla goblinilla. Ei, siinä on Tesla, moro. Pistetään siitä näin. Kingkin jytämään siihen, ja sitten pistetään näitä goblinia nyt menemään hoitamaan työtänsä, niin kuin goblinien työ kuuluu hoitaa. Ja ne on level 5 goblineita, että kyllähän ne pärjää. Ja Kingi vähän tappelemaan sen level 1 Kingin kanssa. Vähän jytää, vaikka sillä defukki siinä. Jytää. Kingi on vähän niinku ansana oli tuossa mulla. Mutta ei pidetä sitä niinku mineen. Etään siitäkin nuon. Sinne teette oikein päälle. Siitä tuhokkaa se muuri kyllä, te siitä sisälle pääsette vaikka väkistä. Se menee näin juuri. Oi vaan.
ei saa kaikkia goblinit, te olette surkeita. No ei. Mutta tää oli tällainen goblinhyöki. Goblineilla ei kannata hyökätä, niin kuin, että niitä olisi noin paljon. Niin kuin näkyy, ei se nyt oikein ollut tuottoisa, mutta niin. Toki me paljon niin kuin voitolle jäätiin ja näin edelleen. Siis mähän en noista drophystä välitä niin kuin hönkäsen pöläystä, että mä oon ihan farmibase ja tää on aika lailla kannattavampaakin, että pitää tässä suht pienessä määrin aina tuota drophyä, niin. Se kannattaa hoitaa sillä viisiin, mutta heitetään nyt, tai ei vielä tehdä noita minionia, mutta niin. Sitten sitä seuraavaan höökiin. Mä pistän täältä jo palloja tulemaan jonkin verran ja niin. Sanokas morjes YouTubelle. Näytän nyt muutamia baseja. Näytän nyt Patutsin base, kun hän on ainakin tässä pyytänyt. On moni muukin tosiaan pyytänyt. Mä en edelleenkään voi ja kerkeä kaikkia baseja näyttää, mutta tää on kyllä kova teho 7 base ehdottomasti. Teslat menossa, onko kaikki menossa kolmoselle? Anteeksi, mä ihan hetken noin. Missä, ei kun niin, 2 Teslahan vaan on 7. Mä ajattelinkin, että missä. Sitten on nää Vistoverit 4, nice. Mortarit 5. Ne on ihan maksedia. Airrefut taitaa olla, ei oo ihan vielä maksedia, mutta pian varmaan lähtee TV8 menemään. Kingki on jo levelillä 2 ja kovaa on meno, pakko myöntää. Voitko näyttää mun basen? Voin näyttää. Katsotaan Rasmuksen beissi nyt ainakin tähän väliin. Sitten pitää sitä meidän beissiäkin jatkaa. Mikä viimeksi jäi kesken? Aivan, mä voisin Steamistäkin kirjautua, niin sieltä tuu viesti ihan anteeksi. Nää pitäisi hoitaa ennen videoa, mutta mä pidin Steamin päälle ihan sen takia, että muistan kiittää tästä Vortexin lahjoituksesta. Eli teho 8. Storaket on... Tää on aika tuore teho 8, mä luulen, koska kuitenkin Storaketkin näin tässä vasta ihan kehitysvaiheessa ja... Vähän turhaan aikaisin meni TH8, niin kuin minäkin. Vähän pikkuinen väsy. Tarkoitus ei ole väsyttää teitä. niin. Vähän pikkasen turhaan aikaisin ehkä. No, kuitenkin Visartoverit 4 oli. Oli ja hetkone. Eikös niitä pitänyt olla vaan 2 tuossa? Tän on aivan tuore on. No, mutta kuitenkin. Tämmönen beissi. Airrepot 4 ja 5. Hyvää on. Mulla taitaa kaikki... Vitonen. Jep, niitäkin pitää suppia kovaa pohtia. Mulla on tosiaan kaikki splashit maksimilla niin kuin näkyy. 6 lyhyä, että keskelle ei niihin vaan pääse. Ja anteeksi tuo Windows. Mä en oikein ole ihan varma, että miten sen saa pois. Se on tuo OS-putti. Mä samalla afkaan tuolla Runes niin sanotusti. Moro YouTube, moi YouTube, sanoi Elias. Noin, mutta jatketaan nyt vaikka basin tekoa tähän väliin, missä se onkaan täällä. Tämä meidän viime kertainen, mitä me tehtiin, niin jäi kesken silloin. Joo, mutta tuohon keskelle. Tänne pitäisi, kukaan ei kommentoinut, mutta niin sinne pitäisi saada jotain muuta. Tai jotain. Mä ajattelin, että mä laitan Archer-tovereita, koska ne ampuu kuitenkin aika kauas. Ne tuhoaa näitä ilmajoukkoja ja näin edelleen, että pääseekö tuohon spawnaamaan? Tuo muuta vähän häiritsee. Anteeksi, tuo visa tuo tover-ääni. Missä Teslat? Mihinkä ne Teslat meni tänne? Nyt mä löysin Teslan sitten tohon. Tohon. Ja... On mulla 2 Teslaa. Tossakin on yksi. Aivan. Tästä ei nyt tule oikein... Sanonko? Tästä ei tule oikein mitään. Tästä vähän veikkaan, että tullaan vähän jännä beissi. Mutta katsotaan nyt.
Katsotaan mitä on tullakseen ainakin. Kaikkiaan kaiken näköisiä ansoja tänne ainakin lyörähän. Tuohon kun joku menee yrittää vetää tota Teslaa alahan, niin se saa kuonhoja. Ja pitäisikö tuohon vetää vähän aitaa nyt sitten? Jopa tästä tuohon. En tiedä, onko tossa sitten niinku juuri järkiä, mutta näin tehtiin. Eelis, pitää muistaa Eeliksen biisi näyttää, että se on kun on tämä biisin teko kesken. No, katsotaan, jos sitä joudetahan näyttämään edes. Näin tehtiin tuolla, en tiedä, en edes muista kuinka nämä joukot niinku edes sijoittuu, että toimiiko tämä base niinku niinku pitää vai meneekö ihan väärin. Mikä tämä nyt kannattaa sujauttaa? Laitaanko näitä nyt niinku tänne Wizard Towerien viereen vai mitenkä näitä kannattaa laittaa? Näin mä niinku kuvittelisin, että Wizard Towerit. Tai mä näin mä niinku suunnittelin vähän tässä niinku pikaisesti, että Wizard Towerit puolustaisi resursseja, storageja. Niin puolustaisi myös kannoni. Tai kanonit. Minkä kohtaan? Mä laitan sen niinku sivulle. Suunnittelisin nämä joka paikkaan samalla lailla. Näin! Sitten me lyötäis sieltä. Näin. Vielä yksi siihen. Vittu. Mun laskemat kusi. Mitenkäs muutenkaan? Näin. Tehdään niistä muuten tuollainen lokerikko. Tämähän tulikin muuten aika hyvin suunniteltua ehkä. Mihin nyt removenappi siitä poikes? Sua ei kukaan kaipaa. Tehdään tällaiset jännät lokerot tästä. Tästä voi tulla hemmettiin hyvä peissi. Voi tulla, huom, voi tulla. Tai sitten tää on ihan surke. Archer-tover vaikka tuohon. Mä en tiedä minkä takia mä etin siihen tollaset tilat, mutta siihen nyt jäi tollaset tilat. Tuonne ei saada Archer-toveria, saadaan me sinne saadaan ysi lyötyä. Se laitetaan sitten vaikka tuohon. Ne voi vähän harhauttaa, että siellä voi olla ansoja. Niillä on sellainen tehtävä. Dellodrillit lyödähän. Hetkone. Oho. Nyt on jotenkin hassusti. Tai ainakaan täysin symmetrinen. Ei toki tarvikkaa olla, mutta niin. Hetkone. Eiku joo, tossa. Mä ajattelin, että nyt puuttuu Dellustorake. Että for fuck's sake, että että nyt. Mutta eipä tässä mitään hätää ole, eipä tässä ole mitään hätää. Lyödään kannan nyt siihen. Kannalle tällaiset pikku turva-aidat siihen. Aitojen tarkoitus ei ole estää vihollisen pääsyä, aitojen tarkoitus vaan on olla siinä ja niin edelleen. Ei sitä siihen sitten. Tehdään siihen. Laitetaan sitten kun toinenkin level 10 paraksi tulee, niin laitetaan ne siihen. Niillä on muistaakseni aika paljon HP:tä. Että ne blokkaa hyvin. No tuohon voi mennä nyt muuten armykämppi. Joo. Tehdään näin. Laboratorio menee siihen. Kyllä. Tänne menee Spell Factory. Sopii yrittää. Voi saada otettaa kyllä siitä. Elixir Collectoria vähän siihen ja tonnekin päin. Muutamia mainia ja collectoria. Samoin tähän vähän tielle, ettei ne pääsisi tuonne niin helpolla näille storakeille. Joutuu vähän tekemään töitäkin sen eteen, että pääsevät sinne. Näin. Ei saa olla liian easy peasy. Voi paska.
Tai ei mennytkään niin kuin elokuvissa, koska nyt ei muuten riitä nämä. Tuo kestää muuten aika paljon nämä armykämpit. Tämähän olikin hyvä. Vähän nuo paraksit vaikka siihen ja... Nyt on tällainen peli, ei nyt mikään huippu tosiaan, mutta ei huonokaan. Mua vähän kiinnostaa tietää, että pääseekö tuohon niinku spawnaamaan. Toivottavasti ei. Mutta mä veikkaan, että pääsee. Ja sekös ei ole hyvä idea, ei hyvä homma siis. Otetaan näistä tänne vähän tällaista pikkumuuria. Siihen voisi spawnata, mutta sopii yrittää. Sopii yrittää siihen, kun spawnaa, niin voin sanoa, että sua niinku ammutaan vähän niinku eestä ja takaa ja vähän niinku joka paikasta. Pitäisikö tuo lyödä vielä tuo? Joo. Tai itse asiassa poistetaan nämä. Toi toho. Näin. Nyt on kova. Näistä nyt ei ole sitten niin paljon hyötyä. Ehkä joku sinne kuitenkin menee. Nyt mä voin tehdä vaikka minen tuohon. Sitten tuota vaikka vähän lähemmäs, niin se suojaa näin. Joo. Sitten se laitetaan vielä tuokin tuohon. Kyllä vaan, tästä vielä veissi tulikin aikaan. Mulla on 3 muuriakin vielä jäljellä. Mihinkään mä... Miten niistä olisi suurin hyöty? Yritän miettiä, mihinkä kannattaisi laittaa. Arjefulle toisaalta pääsee suht helposti, mutta taas toisaalta ei. Joo. No veikkaan, että täältä hyökkää ehkä eniten väkeä. Se on aina jotenkin tuo vasen puoli, mitä ne hyökkää, jos näin ylhäältä laittaa. Mitä mä oon kokenut, mutta laitan ne vaikka näin ja sitten yksi muuri käytetään vaikka huvia urheilun kannalta tuohon. Näin, että ihan niin spawnaisi. Ja TH tänne alhaan vaikka ja Suomen lippu viereen, koska Suomi for life. Ja muilla lipuilla ei ole sitten niin väliä. En ole rasisti, mutta en juuri viittaa. Mulla vain on ne. No niin, ja sitten täällä piipaa vielä tämäkin. Anteeksi. Katsotaan nyt, että siihen voi set as active. Sitten mennään. Voiko tonne spawnaa? En oo ihan varma. Voi, sinne voi spawnaa. Voi paska! Näin mä niinku ajattelinkin. No joo. Entä? No. Joku saa vielä vähän vaikka videoon vielä kommentoida, että mitä tuolle tuota basille tehdään, että mitä siihen keskelle kannattaa laittaa ja näin edelleen. Mitenkä mä muokkaan tuota? Antakaa tää pro tipsejä. Tehdään paras base, sitten joku voi ottaa mallia. Ja... Sitten ollaan kaikki tyytyväisiä. Mutta, muuttais muita. Kenen base mun piti näyttää? Eelis. Se oli Eeliksen base, mä lupasin ainakin näyttää. TH8. Teslat puolustaa sitä niin maristuksen paljon. Aika tuore taitaa olla, tai no Witchartovel pitäisi ehdottomasti nopea uppia, no Mortarit on sentään upittu. Joo, no, uppimassa ollahan vissiin, että niin. Ei nyt huono, mutta jos kauan aikaa olet offline, niin täältä saa suht helposti mengittyä sulta. No en tiedä, iteltäkin taitaa saada aika helposti. Nämä on ihan jännästi nämä springtrapit, mutta se on vissiin, että jos täältä tyyli joku laittaa kianteja ja tulee johon niitä vissiin sitten tullutkin, niin ne sitten menee aika pahasti vissiin tuohon. Koska ne lähtee sitten yrittää jytää täältä näin. Että saattaa toimia tosi hyvinkin tuo base tyylikin, että niin. Ei siinä. Voi näytä mun base, mä näytin ja munkin voi näyttää. Oh god, on mennyt ihan kaikkia. No, nyt ei ole enää kuin Mika, joka on sanonut tätä, että pitää näyttää. Näin mitä me nopea katoa, no niin. Nyt on kyllä TH9, koska laboratorio on näin kova.
Mä katson vaan siitä. Niin no, on se crossbow. Joo, TH9. No, ihan ok TH9. Sinnekin siellä on kuitenkin crossbowit. King ja Queenikään ei ole kovin korkeita, ettei nyt kovin kauan ollut TH9, mutta niin. Arsutoverikin jo kympillä. En nyt näe siinä sitten järkiä. Wizard-tovereita ei ole upittu. Kannattaisi vissiin uppia. Airdeput. Nyt se on vasta nelos, niin kuin se on tää uusi. Joutaa paljon kehitystä vielä, mutta niin taitaa olla se silti suht tuore, niin ei se nyt, ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Että kuitenkin ihan hyvä base, ihan nettipätkin, niin nyt sitten sen takia tuo bling äänikin tuli ja näin edelleen. Mutta, no mitäköhän se nyt tällä kertaa? Anteeksi tuo blingiä niistä. Ei ole tarkoitus, enkä mä nyt voikaan hyökkää enää toista kertaa tällä videolla. Oi ristuksen ristus. Mutta mä periaatteessa saisin niinku jättää pauselle ja kuvattua myöhemmin uudestansa ja näin edelleen, että mä voin turkata vielä toisenkin hyökin tällä videolla. Mähän tein näin. Elikkä No nyt tuli ehkä liikaa näitä minionia täältä väsettyä. Ja tää nyt ei oo edes täys ilmahyökin, no sieltä vasta paljon tulikin upsista. Ups. Mutta joo, katsotaan kun joukot ovat valmiita, niin meitsi tulee takaisin. Eli menee hetki. Ja täällä taas, nyt pitäisi olla joukot valmiita. Meitsihän meni afkiksi sen aikaa, eli taisi menin pois pelistä siksi ajaksi ja Nyt he vedetään tämä höyki, kun joukot ovat valmiita. Mulle ei ole tullut sitä ilmoitusta, että ne olisi valmiita. Mut joo, tuo ei ollut se ilmoitus ainakaan äänet. Unohtu laittaa pois, noin. Nyt on äänet kännykästäkin pois. Eli joo, joukot on valmiita ja mulla näyttää nyt täältä 33 koblini, 14 minioni, 64 barbarini, 67 archeri ja 4 wallbreakeria, aika bombermania, niin kuin mä välillä niitä tapaan sanoa. Koska ne on bombermaneja. Ne vain on bombermaneja. Miten tää hiipi nyt? Tää nyt vähän jöökäsi, anteeksi sen takia, mun piti tehdä tuota liikettä. Liikettä kautta liikettä, joo. Eli sitten Clan Castle. Nyt. Ai, siellä oli joku pöly tuolla hiiren pohjassa. Mä ajattelinkin, että mitä ristus. Kunnon sellainen pallure oli. En tiedä, mistä oli päässyt. Näytää tässä nyt nopeasti klaani. Mitä tällä hetkellä näyttää. Täällä on joillakin vähän tuo rekaivedi vähän turhan suuri. Että älkää pyydelkö liikaa. Ei vitsi, mulla on itselläkin noin suuri. Oi saakeli. Mä yritän kyllä aina donaa, mutta siis niin harvoin pyydetään. Mä kyllä donaasin aina. Niin kuin täällä. Neljä tai Dark Parax jotain. Sinne ei sitten varmaan käy koplineja ja ne ei vitti heittää. Ne on niin surkeet. Ei kellekään. Mutta siis niin kuin nykkää täällä ei ole sitä vihreätä nolta, että siellä olisi kukaan niin kuin pyytänyt mitään. Kyllä mäkin donaasin. Niin se on noilla muillakin, mutta niin. Mutta joo. Niin mä nyt en oo taas hetken sitten ketään potkinutkaan siitä syystä, mutta niin. Haluan sitten muita syitä ja näin edelleen. Mutta. Heitetään nyt se höyki. Niin, pitää katsoa mitä tää klanki on. Joku on donannut mulle näköjään level 3 palloja, 4 ja level 5 barbarianin ja 5. Ei noilla pitkälle pötkitä, mutta mennään pötkimään. Hehe. Joo, ja sitten taas etsiskellään hieno mahtava base, josta me tienataan miljoonasti massia. Ehkä joku, jolla olisi air defukki, ehkä suht huono, ja toki mulla ei ole juuri ilmajoukkoja, että niin. No nyt on ehkä sitten, mä löin ehkä nuo minionit vasta sitten, kun ne air defut on tuhottuja, tai ilmaperkuleet. Mä löin nuo mun minionit vasta sitten. Come on, löytyis nyt jotakin, joku hyvä base. Drop that base. ei vais. Mä ajattelin tässä johonkin välissä ostaa muuten, ajattelin, että mä
varmaan myyn tämän mikrofonin taikka anna pikkuvelille tai jotakin ja hommaan tuon Blue Yetin, kun mulla on tää Blue Snowball, mutta aion hommaa tuon Blue Yeti tai Blue Yeti Proon. Ihan siihen malliin, että ei tarvitse sitten päivitellä enää mikrofonia tyyliä enää ikinä, että niin. Tai näin, että saisi ihan parhaan laadun, mitä mikrofonilla, tai niinku tällaiseen käyttöön mikrofonilla voi saada. Mun käsittääkseni Blue Yeti on paras siihen. Sittenkin pitää vielä tutkia ja vähän tutkia sen hintaakin ja näin edelleen. Mistä saisi hyvä hinta? Oi, siellä olisi eliksiiriä paljon. Anteeksi, kun haluaisin. Ei noinkin vähän kuitenkin eliksiiriä, että ei sinne siis. Tai siis noin paljon eliksiiriä, mutta vaikeasti tavoitella saatavissa. Ja sama homma tässä kullalla, mutta siellä on sitten crossbowit vetäessä. Mä en ymmärrä näitä crossbowit mitenkään. Mistä sen tietää, että se osoittaa alhaapäin, että sitten puolustaa vain alasuuntaan. Ja mistä nyt tietää, että yläsuuntaan, ja mistä se onkin ilmajoukkoihin. Ja mä en näitä tiedä oikein, kun ei oikein ole kokemusta eikä tarvitse olla. Mutta täältä saisi kultaa ihan okosti. Tuossa on varmaan vaikka ja mitä puolustusta, mutta siitä voitaisiin yrittää sisälle. Aina sovi yrittää, eikö se niin mene? Koitetaan, no niin, sieltähän löytyy sitten. Näin mä epäilenkin. Löydän tuota sinne. Löydän koplineita näihin. Koplinit siitä vähän tekemään tuhoa. Sitten näin. Koplinit taas ytämään sinne. Löydän kingiä siihen. Ei kingiä mennykään. Otetaan näin. Menkää nyt siitä sinne sisälle, jauko. Minkä. No, goblinit sinne sitten. Ne on ainoat, jotka sinne sisälle päin on tuosta menosnäköjään. Oi, Jeesuksen Jeesus. Ois pitänyt sitten lyödä tuonnekin, että tuo visattoveri oltais saatu sieltä ennemmin alhaan, mutta niin. Näillä mennään. No, nyt voidaan lyödä nuo minionitkin sinne. Vähän tuo airrefu tuossa häirittää, mutta ja ne minionit siitä jotakin pääsee vähän tekemään. Kuinka kauas se oikein mukaan ylettyy? Ihan liian kauas. Ei sieltä nyt saatukaan. Ai, mulla olin käyttää muuten kingin tuon. Fuck. Se unohtuu mulla välillä aika useinkin. Joo. Tää nyt oli sitten kuitenkin lyöränyt nämäkin täältä näin, ettei enää tässä vaiheessa toki oikein mitään. Siellä on ne pallot ja mitä siellä oli barbarionia. Vittu. No ne pallot tästä kun laittaa, niin ne menee tuonne Hyrulelle, mutta pääseekö ne sinne asti hengissä on eri asia. Fuck. Katotaas. Mistä me saatais eniten tuhoa tehtyä niillä aikaa? Tästä. Ei saa niin. Oi Jeesus. Nyt tiedä sitten taas oliko. Oliko juuri hyötyä, kun nuokin on vaan level 3 palloja. Kerjääkö ne tehdä mitään damagea aikaa? Ei ne oo oikein paljon. Niitä oli ihan liian vähän. No, barbarianit sieltä yrittää tulla. Meillä on rage! Ja rage loppuu. Ei tuota rakennettukaan, mulla ei tuota rakennettia tuota. Archeri, jos sä tuota... Vaikka tulisi tänne tai... No joo. Se oli sellainen höyki, sekin oli vähän huono höyki, mutta niin. Tulipa koitettua taas. Kyllä, mä en oo enää. Mä oon aina vaan huonompi tässä pelissä. Mutta se ei haittaa. Höykit kuseen, mutta ei siinä minionia. Pyytä terve, pääsikö näyttää ihan hyvältä galaanilta. Airrefut on okota. Ei tää nyt oo kyllä mikään huippu. No päästetään jos on tilaa. Näköjään oli tilaa. Mut joo, meitsi kiittää ja kuittaa tältä videolta tältä osin tähän. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään ensi videossa. Sois moikka moi.